Atte Engren, paluu takaisin TPS:n riveihin, niin millaisilla odotuksilla nyt sitten tuut takaisin? Totta kai on kovat odotukset kauteen ja vaatii itseltä enemmän joka vuosi. Ja meillä on ihan iskukykyinen joukkue tuossa ja ei kai siinä hyvää kautta lähdetä rakentamaan ja playereihin mennä. Nyt kun vastaan tulee torstaina Amur Haparovski, niin pakko esittää kysymys, kun niin sanotusti, että Siberia opettaa, niin mitä opetti AHL? Kyllä se tietysti oppi itsenäistyä aika paljon, että lähti yksi sinne maailmalle, uusi kieli, uusi kulttuuri ja uusi liiga. Totta kai se vähän itsenäisesti piti tehdä kaikki hommat itse ja ei ollut kukaan auttamassa, niin siinä mielessä opetti aika paljon. Tuliko sun maalivahtityöskentelyyn jotain uutta sieltä, tarttui jotain? Kyllähän siinä koitettiin vähän pohjois-amerikkalaista sitä touhua, että vähemmän vähän liikettä ja enemmän vaan peitetään, mutta ei mitään suurempaa. Olet myös todennut, että nyt kun palasit takaisin, niin kun valmennus on vaihtunut, niin sielläkin on vähän uudenlaista meininkiä. Mikä on muuttunut, vaikka eihän se nyt ihan kokonaan ole, siellä on Urpo Ylönen joka tapauksessa edelleen? No joo, on se vähän reenit muuttunut, mutta ei sitä nyt vielä kun ei ole pelattu, niin ei sitä nyt ihan hirveästi huomaa, että mikä olisi muuttunut. Mutta upin katouhu on ihan samanlaista ja samoja asioita jauhetaan. Mutta siinä mielessä oli ihan kiva tulla, että ei ollut mitään kauheata shokkia, että nyt on kaikki ihan eri lailla. Sitten Markus Palmroth seuraavaksi. No niin, sulla on paras fanijoukko täällä tänään. Kyllä niin näyttää ihan hyvin olevan tänään paikalla. Viime kausi oli sellainen kausi, että sun ei oikeastaan pitänyt hirveästi peliaikaa saada. Ainakin näin ennakolta sanottiin, että Palmroth pelaa siinä 6., 7., jopa 8. pakkina. Ja kuinka kävikään, niin sä olit niitä pakkeja, jotka pelasivat suurin piirtein kaikki matsit. Kohtalaisen tyytyväinen varmaan viime kauteen. No joo, täytyy ihan tyytyväinen olla jo niitä niin kuin ennakko-odotuksia suhteutettuna, mutta siinä pari runkopuolustaja loukkaantui ennen kauden alkuun ja ihan kauden alussa, niin se tarjosi mulle sitten mahdollisuuden näyttää ja kaikki meni ihan hyvin alkukaudesta loppukauteen. Tietty vähän hyyty kone sitten, mutta ihan positiivisen puolelle meni. Nyt on sitten vuosi takana Pekka Virran valmennuksessa, niin millainen kokemus Pekan kanssa viime kausi oli? No kyllä ihan tulla hyvin juttuja oikein mukavasti meni, että kovaa treenataan koko ajan ja kovaa vaatimustasoa, että sopii ihan hyvin mulle. Nähdäänkö tällä kaudella entistä enemmän niitä Palmroothin perstaklauksia? Ja sellaisia, jotka myöskin onnistuu, ettei me suoraan päin laitaa, niin kuin välillä kävi. Ehkä niitä onnistuneita nähdään tällä kaudella enemmän, että jätään epäonnistuneet ja ohimenevät, niin niitä ei tällä kaudella sitä enää ollenkaan. Hyvä, kiitoksia, me luotetaan siihen. Kiitos. Seuraavaksi uusi kasvo Turussa, Hannu Pikkarainen, joka on, ei ole oikeastaan edes ehtinyt olla kauan täällä Turussa. Eli pakko kysyä, että ootko viihtynyt Turussa? No ihan hyvä lounas oli ainakin tuossa tänään, mikäköhän se paikan nimi oli, että ihan hyvää ruokaa täältä ainakin saa. No niin, se on jo paljon se. Mutta jengi ei hirveästi välttämättä ihan tunne sitä, sä et ole pelannut kotimaisessa liigassa pieneen aikaan, niin kerro vähän itsestäsi. No, Helsingistä kotoisin, pelannut IFK:ssa lähes koko urani ja sitten 3 vuotta nyt Ruotsissa ja pieni hetki Venäjälläkin olin siinä. Jos muistelet sitä aikaa, kun sä pelasit IFK:ssa ja vastustajana oli TPS, niin Tepsistä sellaisia veemäisimpiä vastustajia, mitä on mielessä? Onko niitä tässä nykyisessä joukkueessa? No ei tästä joukkueesta itse asiassa varmaan hirveän monta vastaan kyllä tullut pelattua, mutta ehkä nyt jos jotain Stone Kiviharjuu tai tämmöistä heittäisi, niin varmaan siinä on ainakin semmoinen rotta. Entäs sitten Ville Vahalahti, joka olet varmasti törmännyt. Villehän nyt periaatteessa tuntee kaikki suomalaiset jääkiekkoilla, kun on kaikki pelannut sitä vastaan. No niin kuin mä tuossa lounaasta puhuin jo aikaisemmin, niin Ville vei tuohon lounaalle meidät tänään. Niin ainakin pitää jatkossakin koittaa seurata. Siis hyvä kapteeni pitää omistaa huolta. Kyllä. Entä sitten lyhyt kokemus päävalmentaja Pekka Virrasta? No niin kuin tuosta muutkin jätkät sanoi jo, että kova vaatimustaso ja lujaa reenataan, että ihan oikea suunta, että mennään kovaa ja sitten varmaan vähän herkistellään lähempään sarjan alkuun. Millaiset odotukset sulla tästä kaudesta?
No ei kai nyt voi pelaajalla mitään muuta maastolla, kun menestymistä lähtee hakemaan, että joukkueena nyt joukkue edellä. Otetaan hyökkäyskalustoa seuraavaksi. Marko Anttila, Ville Vahalahti ja Tero Koskiranta. Okei. Aloitetaan Marko Anttilasta. Mä en nyt kyllä rupea nostamaan, että jos sä sen verran kyynistyt sitten tällä kertaa. Toinen kausi lähdössä TPS-riveissä, niin viime kaudella pisteennätys, maajoukkuepaikka. Voisi sanoa, että viime kausi oli kohtalaisen onnistunut. No joo, että ainakin tosi hauskaa oli pelata, että nautin paljon pelaamisesta ja oikeastaan joka päivä oli mukava tulla hallille, että sai onnistumisia vielä siihen, niin oli kyllä mukavaa tuo jääkiekko viime vuonna. Joka sä oot oppinut tämän pelitavan sillä tavalla, että se tulee selkärangasta, koska se viime kausi kuitenkin varmaan oli sullekin melkoista opettelua tuon Ilveksessä pelaamisen jäljiltä. No totta kai varmasti on ainakin helpompi niin kuin lähteä rakentamaan taas uutta kautta, että viime vuonna oli paljon uusia asioita, mitä piti oppia ja nyt ne alkaa olemaan kuitenkin sillä lailla tuttuja suurimmalle osalle, että vaihtuvuus ei ole niin iso ollut nytten niin yritetään vaan koko ajan saada paremmaksi sitä touhua ja liigaa kohti tässä harjoitella. Viime kaudella siis tuli pisteennätys, vieläkö sä uskot, että sä pystyt siitä parantamaan ja tekemään lisää maaleja. Sehän me kaikki tiedetään, joka tapauksessa tulla hirveä veto. Oot sä treenannut siten, että se osuu maaleihin useammin? No käsky kävi ainakin reenata, että kyllä mä sitä koko ajan yritän parantaa sitä tehokkuutta, että se on tietenkin ollut ongelma tässä vuosien varrella ja sitä yritetään parantaa koko ajan, että paikkoja viime kaudella tuli paljon ja tehokkuus voisi olla parempi ja yritetään kasvattaa sitä tällä kaudella. Toisaalta onko sillä mitään väliä, jos se veto, joka menee maaliin, on esimerkiksi voittomaali? No ei tietenkin siinä tapauksessa, mutta koitetaan nyt saada ainakin 1/10 maalia kohti, niin se paranee. Hyvä, kiitoksia. Marko Anttila. Sitten otetaan Ville Vahalahti. Kaveri, jonka kanssa mä en ole varmaan koskaan keskustellut hirveästi. No joo, muun muassa kotikaupungissamme Paraisilla. No joo, se on hieno paikka asua. Sä asut siellä keskustassa, mä asun maaseudulla, että se on vähän eri kummin. Joo, mutta se on Parainen kuitenkin joka tapauksessa. Ville, yhtä Ruotsin keikkaa lukunottamatta kaikki pelit Turun palloseuraan riveissä liigatasolla eilisessä Haparoski-tiedotustilaisuudessakin Hannu Jortikka totesi, että Vahalahti taitaa olla ainoa TPS-pelaaja, jonka hän vanhoista pelaajista enää tuntee. Millä ajatuksilla, anteeksi nyt, vanha mies lähtee uuteen kauteen? No, kyllä aina uuteen kauteen valmistautua siten, että ihan freshinä, että on levätty vähän ja sitten motivoidaan siinä itse semmoiseen iskuun, että noin oltaisiin kauden alussa valmiina ja sitten menestyttäisi sitten, oltaisiin siellä nostelemassa kannua kauden lopussa. Joukko on taas muuttunut, uusia pelaajia tullut jonkun verran. Pikkarainen tuossa jo totesikin, että sä tunnut pitävän hyvää huolta, että veit hyvään paikkaan lounaalle. Niin millaisia kavereita joukkojen uudet pelaajat on? No ei siellä niin hirveän montaa vielä tullut, että niitä tulee koko ajan lisää. Että tuossa on Koskirantaa ollaan viety kans lounaalle ja Vähän tutustutaan tässä alkukaudella ja meillä tulee tuommoinen Sveitsi-reissu ja niissä sitten tutustua vähän enemmänkin, kun joudutaan viettää 24 tuntia sama bussin tai lentokoneen tai missä ollaankin sitten, niin se on sitä yhteistä aikaa ja silloin hitsaudutaan yhteen ja sitä kautta ollaan valmiimpana kauteen. Montako tehopistettä tulee tällä kaudella? No kai se on aika pitkälti kiinni, kuin paljon toi yksi kaveri tuossa takaa osui maaliin. Se on se 1/10. Täytyisikö se tehdä vähän enemmän, niin sullakin menisi paremmin? Joo, kyllä mä siis sen verran kiukuttelen, että kyllä se varmaan vähän useammin osui tällä kauden. Okei, arvoisa yleensä kiukottelija Ville Vahalahti. Ja seuraavaksi sitten Tero Koskiranta. Pitäisikö tavallaan sanoa sulle, että sä oot palannut kotiseudulle, vaikka nyt Tepsissä et ole koskaan kuitenkaan pelannut, että osuuko se jollakin tapaa kohdalleen? Kyllä se osuu, että täällä on synnytty ja muutenkin vietetty paljon aikaa nuoruudessa ja kesäisin tulee aina käytyä ja mukava uusi haaste edessä. Niin, viime kausi Pelikanssissa oli sulle kohtalaisen tuloksekas ja
pääsit pelaamaan huomattavasti pitemmälle pelejä viime keväällä kuin nämä sun nykyiset joukkuekaverit. Mikä ja miksi lähdit sitten kuitenkin kokemaan uutta joukkuetta, eli tulit Turun Palloseuraan? No se viime kauden pelikausjoukkue hajosi aika lailla muutenkin, ja mä näin että tämä oli sopiva haaste tällä kertaa, ja kyse synnyin paikkakin painosi aika paljon vaakakupissa. Ne on ehkä suurimmat syyt, ja uudet haasteet on aina mielenkiintoisia. Niin, kaupunki on kuitenkin tuttu, että Ville nyt ei välttämättä olisi täytynyt viedä sua lounalle tänään. Ei olisi. Millaisia odotuksia sulla on nyt sitten tulevasta kaudesta, varsinkin kun sä joudut kuitenkin vähän opettelemaan uutta pelitapaa? Suikkasen pelitapa ei ole kuitenkaan samanlainen kuin Pekka Virran takaa ajava pelitapa. No ei, totta kai lähdetään parantamaan viime kaudesta. Että kyllä mä näen, että mulla on vielä paljon varastossa, mitä ei ole nähty, ja uran parasta kautta. Niin, tässä on kavereita takana, jotka on tehnyt kohtalaisen paljon tehopisteitä, ja niitä tuli kyllä sullekin viime kaudella oma pisteennätys siinä. Niin mihin väliin sä kiilaat näiden kahden kaverin kanssa, vai teetkö sä enemmän kuin nämä molemmat? Kai se pitää siitä lähteä, että enemmän koitetaan ainakin tehdä. Hyvä juttu, kiitoksia. Tero Koskiranta.